kiinnitin kyllä saman tien. Tiedätkö mitä? Mä halusin murro sieltä leveät hartiat ja tyylikkään parran, enkä tällä. Moi. Nyt kun me ollaan täällä Hollannin puolella, niin Hollannissa ollaan nyt ja tuli tässä vaan mieleen, että Saksakin on tuossa lähellä, niin jos käydään siellä Saksan puolella ja nyt on tässä fillari alla ja nyt oli ideana, että käydään siellä Saksassa, joten ei muuta kuin vähän vaihto silmää ja lähdetään matkaan. Täältä menee joku... No niin, nyt on Saksan puolella. Millaista Saksassa? Tämmöstä täällä Saksassa. No niin, sellaista oli Saksassa. Moikka! Moro! Tuossa on vielä ajelemassa ja sitten tommonen. Toihan sarjakuvista tuttu. No, ei meikä muista nimeä, mutta en oo ikinä nähnyt tollasta ja... Jees. Mikä tää nyt on? Ei mitään haju. Kuka juokses tästä läpi on vittu voittaja. Ai tonne toiselle puolelle? Joo. Ilman, että sun pasta on jo ihan... Riittääkö se kiertää tonne? Tossa noin. Ei kun tässä suoraan. Tonne aitalle. Näytä lehmältä. Näytä nyt tolleen koko ajan. Tää on videolla nyt. Mene matkailemaan. Sen kakkaisen päälle. Ei se puhu kieltä. Jes, se on pulassa. Jes, se on pulassa. Mitä kävi? Tuliko damankia? Oi. Näytä sun reisi. Anna mun maistaa yhtä. Anna mun maistaa. Mä pitääkö tää vähän ylemmin? Mä voin tulla pitää. Pidä näin. En mä otan kaksi. Ota. Minä haluat tulla kiveiset. Ottakaa Jeff Incycling hieno takke ja me hajalle tästä. Alemmas pitää saada sieltä. No onneksi on vaan. Kapsikäynti! Otko olemainen? Vastaan Antti Jussi Juntunen! Ja Matti lähtee käyntiin. Matti lähtee käyntiin tässä näin. Kello on markkinoiden 3 ja... Ottelu on parhaillaan käynnissä ja kun vihotaan. Ja ottelu nyt syö väkivaltaiseksi. Hyvä ottelu. No, erotuomari Jesse. Ei tarvitse sanoa, No, voittaja on. ja voittaja Antti Jussi Juntunen!